Overthrown, meet me at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you. Touch the stars. I know that we will see December. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Kaikille tiedoitus. Ada on myöhässä. Ekaa kertaa tällä leirillä. Huimat 3 minuuttia. Okei. Oh, muakin. Mä en jaksa kuulla. Mä en mennä lukioon. Siis niin kuin mä en halua minnekään. Adan taitava tanssi ja sen pitäis hakea aitoa. Mä uskallan maksaa kortilla ja sit mä osaan pyytää bussikuskeita niin lippuja. Mä oon kehittynyt. Läpi. Hakekaa mahdollisimman rento askelta, että koko kroppa rentoutuu.
lähdimme kuvaamaan. Siis lähdemme Hornet Gameseihin. Hello! Ei ne tullu vielä! Ei, mitä sä ikäyttää sen? Miks muut, et sä saa edes pingoa siitä? No silti! No silti! Alko! Täällä Kepparin leirillä voi milloin vain joutua kuvaamisen kohteeksi. Makarena. Mä en osaa. Miks kuolee? Makarena. Hei hei. Heippa.